Heippa hei ja tervetuloa mun kanavalle oppimaan suomea. Mun nimi on Anniina ja tänään mä ajattelin leikitellä väreillä maalaamalla muutamia abstrakteja töitä. Äskettäin mä järjestelin mun taidetarvikkeita, kun me ostettiin tämä uusi kirjahylly. Nyt tämä sisältää suurimman osan mun taidetarvikkeista ja maalauksista, mikä on tosi hyvä, koska aiemmin ne lojui ympäri kämppää. Järjestelyn aikana mä löysin muun muassa nämä abstraktit työt, jotka mä maalasin viime kesänä. Ja muistin, että niitä oli hauska tehdä. Ja nyt mä aion kokeilla samaa uudestaan. Aluksi pitää kiinnittää vesiväripaperi alustaan. Mä aion käyttää runsaasti vettä, joten paperit pitää venyttää kunnolla ja sitten teipata paikalleen, koska muuten töistä tulee kupruilevia. Venyttäminen tapahtuu siten, että mä kastelen paperit perusteellisesti ja sitten levitän alustalle, johon mä kiinnitän ne kasviliimateipillä. Kun paperi kastuu kunnolla, se venyy äärimmilleen. Ja sitä voi sen jälkeen kastella miten paljon haluaa, ilman että se kupruilee. Tämä venytyshomma on yllättävän vaikeaa ja aikaa vievää hommaa. Mä kiinnitän useamman työn kerralla ja mun pitää varmistaa, että jokaisen paperin reunat on kuivat ja teippi on sopivan kosteaa ennen kuin laitan teipin paikalleen. Keskimmäinen paperi on ylijäämä jostain aiemmasta kokeilusta, ja se on aika ohutta ja heikkolaatuista paperia, joten saa nähdä, miten sen kanssa käy. Mulla on yllättäen ollut viime aikoina vaikeuksia löytää inspiraatiota videoiden tekemiseen. Ehkä kyse on siitä, että mä oon alkanut opettaa suomea ja opetusmateriaalin tuottaminen ja opettaminen itse on vaatinut multa huomiota. Ja mä sain myös lopulta mun opinnäytetyön valmiiksi, yes. Sekin on vaatinut multa energiaa.
Suomen opettaminen on kyllä tosi mukavaa ja palkitsevaa hommaa. Mä oon jo tavannut monia mahtavia tyyppejä iTalkissa. Jos sä haluaisit saada multa tunteja, niin tsekkaa videon kuvaus. Siellä on linkki iTalkiin. Jos sulla on jo tili iTalkissa, minut löytää sieltä nimellä Anniina. Mä uskon, että monet teistä toivois jatkoa Kalevala-videoille tai jotain muuta suomalaiseen kulttuuriin liittyvää. Mutta minusta tuntuu tällä hetkellä siltä, että jos mä ylipäänsä aion tehdä jotain videoita, niiden täytyy olla sellaisia, jotka on minusta helppo tehdä. Kalevala-videot esimerkiksi vaatii aika paljon tutkimustyötä ja suunnittelua. Tällaisia näistä sitten tuli. Keskimmäinen työ ei jostain syystä kiinnittynyt kunnolla, joten siitä tuli tällainen aaltoileva. Ehkä sen saa silitettyä silitysraudalla. Nyt mun pitää vielä päättää, mitä mä näille teen. Pitäisikö mun piirtää niihin jotakin? Onko sulla hyviä ideoita? Kerro kommenteissa.